Dodi. Nyt tämän pesun jälkeen on tullut vähän seurattua tätä pesukonetta ja se ei ihan vielä ollut lyönnis, vaan se on jotenkin kummallista ollut. Eli poistopumput ei edelleenkään toiminut. Ja se toinen poistopumppu oli täynnä sitä möniää, mutta toinen oli ihan puhdas. Niin tuota, nyt tämä puhuras pumppu, niin siihen tuli aika kätevä juttu, mäpäs näytän. Tässä on pumppu. Ja täällä on tällä. Kattokaa, miten se menee. Tosi väkinäisesti kiertää. Tämä pumppu ei ole purrattavissa, eli tämä Askolin pumppu on kiintiä paketti, eli tämä on, tätä pakettia ei tästä enää järkevästi auki saa. Alkuperäinen pumppu se on, että tämä hattu tästä nousi ja se pystyi putsaamaan. Ei se ollut tuo. Tää oli ihan loppu. Mut tähän sai tällä vaan. Tää vanha pumppu, tää ensimmäinen pumppu. Niin tää pumppu on nyt sitten tosiaan, niin täällä on. Ei meinaakään, noin. Tää on niinku vähän niinku sulanut. Onko sinne päässyt likaa tuonne väliin? Tuonne. Sieltä kumminkin menee ura ja tiivistä tuonne moottoritilaan, mihin on se magneetti. Mutta niin kuin näkyy, niin se on vähän autettava. Ja tässä ollaan hienosti pyörähtää. Ei pyörähdä. Niin onneksi oli vanha pumppu, kun mä oon vaihtanut pumppuja tähän, niin yksi pumppu, minkä varmuuden vuoksi oon vaihtanut, niin kun se oli kans piti jo ääntä, niin se oli heti huomattavasti parempi kuin tämä. Tässä on tällainen selvä, nyt niin kuin taas ei mennä, äsken pyöri hienosti, niin nyt taas ei mennä millään. Ja tässä on ollut häiriötä, niin se pitentää sitä käyntiaikaa ja kuumentaa tätä käämipakettia ja tuollahan on käämit sisällä tosiaan. Tuosta näkyy hienosti. Nyt on tosiaan vaihdettu se vanha pumppu sinne. Se oli kuiva, niin se vähän äänti aluksi, mutta sinnehän menee vesi sisään sinne systeemiin, niin nyt toimii hienosti. Oma pari uuttakin tilannut, niin on sitten varmuuden vuoksi. Vaihtaa sitten heti uudet. Niin, että sellaista. Niin, ne vaan toimii. Että kyllä muuten on ollut tää LG, niin mahtava vehje. Suosittelen suoravetokoneita.